heti saunan lämmitykseen ennen kuin aurinko laskee. Mihinköhän sen kirveen tuuppasin? Joku sen pöllin kun hakkaa saunapuiksi. Liian kiireellä. Parempi tähdätä hetkiä kerralla, perkele. Liian kiireellä. Parempi tähdätä hetkiä kerralla, perkele. Sitten saunalle. Metri sekunnissa. Päivällä pohjoisosassa 3-5 metriä sekunnissa. Illalla myös eteläosassa. Yöllä vähän voimistuvaa tuulta. Ajoittain vesisadetta tai tihkua. Illasta alkaen myös utuva tai sumua. Ja näin on saatu uutiset taas purkkiin. Mitä pitää kantaa ennen kuin tästä saunaa alkaa? Hyvä kun tsekkasin, pitääpä tyhjät. Missä se tuhka-ämpäri oli? Pihalla, papihalla. Mä sulle laitan tuota niin lautajaskaa. Vettä pitää kantaa ennen kuin tässä voimaa, niin saadaan. Se pitää lähteä vettä nostamaan tuolta laiturin nokaista. Ja laiturin nokkaa vettä nostamaan. Olikin siinä. Tästä tulee ihan tarpeeksi kuumaa kylpyvettä. Kyllä toinen ämpärillinen tuonne varmaan mahtuu. Nyt on vettä. Pökköä pesää. Tuli tikun. Pesähän nekin. Pelti jäi kiinni. Ei mitään. Pelti auki. Pelti auki.
Paskellahan tuota vois käydä. Pimiähän tuo tulleempi. Mä nyt enää tottakaan!
休日を夢見ていますか？仕事を続ける方がいい。お金が必要。休日は不要。余暇について考えるのは最善ではありません。夢見るのをやめる。私はあなたの時間をかけ、あなたはそれを取り戻すことはできません。